Jarkko Immonen, jonka peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Graalugi katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtui. Graalugi ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotisen nuorukan. Sinne lätty kiinni. Ja Konstantin Paruli katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki jo. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5-13 pelattu ottelun toista erää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran katsokaa nyt kiekko siihen ja sitten noin. Täytyy sanoa, että kyllä on yksi MM-historian hienoimpia maaleja, yksilösuorituksia nimenomaan. Sieltä Konstantin Barulinin olkapään paikalta. Se on toinen maali Granlundille, 7. tehopiste, 25-13 peliä käyty. 25-13 peliä käyty. Katsotaan, kun kellot pysähtyvät. Sieltä tulee merkkejä. Ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Mikael Granlund 1-0. 25-13. Se jää myöskin aikakirjoihin vielä kerran. MM-historian yksi upeimpia yksilösuorituksia. Ensikertalainen lataa sieltä koko 19-vuotisen vartensa voimalla, näyttää, miksi hän on näissä kisoissa pelaamassa. Eiköhän tuo nyt selvinnyt vähän useammallekin jo. Leijonat 1-0 johtoon välierässä. Muistakaa, että voi... Kaatua Fino Genov, vielä pääsee tuomon ruutu väliin. Ja Venäjä täysilukuinen hetken kuluttua ja Suomi samantien vaihtaa. Ja kiekko ajautuu sinne Suomen puolustukseen. Ja tällä tavalla sitten nopeasti tulee lajuuden keskeltä. Laukoo vähän ohi, menee irto kiekkoon ja siellä iskee lähes nollakulmasta kiekon maaliin. Näin Suomi siirtyy ottelussa 2-0 johtoon. 2-0 johtoon. 7.40 on pelattu ottelun kolmatta erää. Onko se Bilström, joka viimeisenä siellä rouhii kiekon maaliin? Jani Lajunen joka tapauksessa lyö sen loistavasti maalin eteen. Katsokaa vielä. Lajunen menee röyhkeästi sisään. Laukoo ohi. Menee itse tilanteeseen. Lyö kiekon kohti maalia. Siellä on Petteri Nokelainen. Ja sitten sinne tulee vielä Bilström. Katsotaan, käykö se siellä maalissa. Lajunen lyö sieltä kiekon ja käyhän se maalissa. Voi olla, että siinä meni. Ei, kyllä se on Jani Lajusen maali. Lajunen tekee toisen maalissa tässä turnauksessa ja tekee maajoukkueensa toisen maalin. 6. maaottelu tälle Blues-pelaajalle, jonka Nashville varasi. Mahdollisuus, ylivoimamahdollisuus, joka saattaisi siivittää Suomea entistä lähemmäksi finaalipaikkaa, mutta pidetään niin sanotusti pää kylmänä. Jarkko Immonen kiekossa, sitten pyörii maalinsa Granlund ja sitten pyöritään maalin kolmalle. Niskala lataa, vetää ohi maalin. Loistava maalintekopaikka. Välivaara pistää pelin pyörimään ja ruletti pyörii siellä kuin konsanaan Las Vegasin illassa. Nyt ollaan kuitenkin Bratislavan illassa ja siellä pyörii tällä hetkellä Leijona Show. Ai mikä maali! Ai mikä maali! Granlund iskee sinne maalin eteen lätyn Jarkko Immoselle. Ai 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 ai! Täytyy pistää kyllä ja
matsiksi kohta. Aivan loistava maali. 9.15 pelattu ottelu, kolmatta erää. Ilja Kovaltsuk katsoo, että mitä ihmettä siellä tapahtuu. Katsopa Ilja, mitä siellä tapahtuu. Jarkko Immonen, Mikael Granlund ja näillä pehmeillä unelma käsillä hän laittaa lätyn siihen. Läpsäyttää Immosen pojalle siihen ja Immonen takoo häkkiin niin, että Barulinin takana se ikuinen kuuluisa helinä paukkuu. 3-0 Leijona miehistölle. Immosen 8. maali tässä turnauksessa.